Vuoden Radio Jyväskylä. Voittaja on. Tääkin on joku. Jaajo Linna. Suomalaiset antoivat tänään mennään vuoden radiojuhlaa tyttäli äärijuohjelman Jaanolle. Radio Suomen jäljellä innomaan keräsi yli 13 000 ääntä. Voiton ylivoimaisesti. Jaajo! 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 Kohta meidän Radio Suomi opi ja Metradion pöytäkin pääsee näkemään, että mitä pyntyä saa. Mun täytyy sanoa, että kun se ei ole oikeasti juontajan vika, eikä se ole kenenkään vika täällä talossa, mutta se on Radio Suomi Pop, se meidän kanava, ja se on miljoona kuulijaa viikossa, että ei sen enempää. Se on ihan pieni juttu. Yes. Mä oon vähän hämmentynyt, mulla oli valmiiksi puhe silleen, että me kerrankin oltais voitettu vuoden radio-ohjelma, koska ekaa kertaa, kun kuulijat sai siitä päättää, niin mä ajattelin, että kerrankin me oltais voitettu se juttu ja me oltais ehkä ansaitsu tukki se ja Petra Kallionmaalle super iso kiitos, että on mun rakas juontaja kollega. Se ei tullut tänä vuonna, mutta se tulee ensi vuonna. Joo. Mutta nyt mennään näihin kiitoksia, kiitos puheisiin. Mä laitan ne hetkeksi saa. Näin, kiitos. Anteeksi. Mä tiedän, että me ollaan aikataulussa myöhässä ja kaikilla on heiltäkirja ja donkkiin, mutta voidaan nyt nopea kiitokset tästä läpi. Aamulypsyn tekeminen on pirun raskasta, uskon, että älkää, niin henkisesti kuin fyysisestikin. Kun katsotte mua, niin näette ja kuulette sen. Mutta rehellisesti aamuohjelman tekeminen on tosi raskasta, jos sä vaan ja ainoastaan haluaa lukea aamun uutisia, vaan sun pitää ikään kuin elää. Sun pitää arkijoutona käydä ryyppäämässä, sun pitää viikonloppuisin käydä ryyppäämässä. Pelkkä Suomi ei riitä, sun pitää käydä maailmalla. Ja homma niin, että tässä kaikessa välissä niin sun pitäisi pitää parisuhdetta yllä. Niin mä haluan sanoa rehellisesti ja vilpittömästi heti ensimmäiseksi äärettömän suuret kiitokset mun rakkaille tyttöystävälle Maijalle, joo. Yes. Mä kuitenkin Marko Byström, niin mä vähän itken oikeesti, koska mä en voi käsittää, että joku jaksaa kattoo tämmöset pelleet, että kuinka monta vuotta. Mut joo, se siitä. Äiti ja isä, kiitos. Äidille terveisiä, mä en panu pipoon, kun sä pyysit. Et sinällään mä oon ihan kunniallinen poika. Heikellä Jussille äärettömän lämpimät terveiset. Love you buddy, Juha Vuorinen. Vaikka kanava on vaihtunut, niin ystävyys pysyy. Kaikille muille, ketkä mä unohdin oikeesti, niin kiitoksia tosi paljon. Tää merkitsi aivan helvetisti ja aamulypsyn kuulijoille semmonen ihan pieni terveen. Huomenna aamulla taas punnitaan kasvoilla. Ja sen lisäksi, että mä en olisi ikinä saanut tätä ilman teitä. Eli teille kiitos tästä palkinnosta. Yeah.